Se on Moro täällä kotona tietokoneen ääressä istus, istuskelee ja tuossa tuota, oli vielä työmaalla, kun sattuin tuossa kattoon omaa kännykkää ja oli tullut Facebookista kaveripyyntö minulta itseltäni. No, en se ollut minä, mutta oli kylläkin minun nimi, Mika Leiviskä ja profiilikuvakin oli meikäläinen, meikäläisen profiilikuvassa. Niin, niin, kurkistetaan tuonne Facebookin puolelle, mistä on kyse. Mä täältä sen näin, toisesta ruudusta katson miltä näyttää, joo, ja täältä on kyllä, tässä on siis minun oma Facebook profiili, oma sivu, ihan oma sivu, meikäläisen päästä siellä ja viimeisin postaus on tuo e eilinen, kun tein YouTubeen videon ää, siitä, että MG4 soitti hätäkeskukseen syy oli kylläkin minussa, kun painelin noita nappuloita, mutta tota niin, MG4 sinne soitti. Tämä on mun siis oma sivu. No sitten mulle tuli kaveripyyntö tällaiselta sivulta. Siellä on myös meikäläinen, mun nimi ja meikäläisen pärstä. Ja kuka siinä on? on kyllä komien näköinen mies. Komia kuvaa. Siellä, se on ottanut kuvia mun profiilista No ei kyllä tuota kukkakuvaa. Englanniksi kirjoittelee välistä ja välissä on suomeksi. Että tota, missä tämä on? Palm Beachissa mukaan. Sydneyssä, Australiassa. uima altaala. No niinhän tuo näyttää oleva. Meikäläinen niinku talvin vaatteissa siinä. Ja tuolla on salilla. Miksi nostan painaa? No ihan tota tekstejä, mitä mä en ole itse kirjoittanut. Nämä. Ihan asiallisia tekstiä kyllä sinänsä. Kukkakuvat ei ole meikäläisen ottamia. Täällä taas salilla. Ihan, ihan hyviä tekstiä siellä on, joo. Tuota, on, tämä on siis 19. tammikuuta 2020. 2020 nämä ensimmäiset kuvat. Sitten on 23, eli aika harvakseltaa. 23, ja nyt tämä on tullut tuossa tunti sitten, tämä viimeisin paljastelukuva, mikä on myös meikäläisen oikeassa Facebook. Profiilis. Mä tein tästä ilmoituksen tuolta, kun se nyt tehdään. Mistä se? Et tukea tuketa ilmiö. No, tuolta noin. Esiintyy toisena. Tuo valittiin. Keneksi tekeydytään minä? No siitä mä menin eteenpäin. En nyt te uudelleen. Facebookille ilmoituksen. Niin. Sähköpostia tuli niin kuin suurin piirtein minuutin päästä. Täällä on ne Facebookin sähköpostit. Hi, Mika. Ei ole tätä. Tota. Ai. Heippa-sana on suomennettu ollenkaan, se on englanniksi. Ilmoitamme sinulle tarkastettomme profiilin, jonka ilmi annoit, koska se esittää olevansa henkilö, joka se ei ole. Jos se on yhteisönormi, vastainen, niin poistamme poistamisen ja jatkamme asian käsittelemistä suoraan profiilin omistajan kanssa. No, tästä on nyt yksi tunti, kun mä sen lähetin, ja 59 minuuttia sitten, kun tuli seuraava viesti, eli niin kuin käytännössä siis minuutin päästä tuosta pomahti seuraava viesti, taas on hai, Mika. Kiitos, että kerrot meille asiasta, joka on mielestäsi yhteisönormimme vastainen. Ilmi-annot, kuten lähettämäsi, tekevät osaltaan face Facebookista, Facebookista turvallisen ja mieluisen ympäristön kaikille. Tarkistimme ilmi-antamasi profiilin ja totesimme, että se ei riko yhteisönormejamme. Sitten on vielä huomaa. Jos näet jonkun profiilissa jotakin, joka ei pitäisi olla Facebookissa, ilmi anna kyseinen sisältö, kuten kuva tai video. Äläkä koko profiilia. Tämä auttaa meitä käymään ilmiön läpi tarkemmin. Eli mä sen profiilin ilmiön. No, jos siis tämmöinen ei ole yhteisönormien vastainen, niin mikä sitten on? Esiintyy niin kuin täysin väärällä nimellä, vääränä henkilönä täällä. Eli jos tämmöiseltä tulee kaveripyyntiä, niin olkaa tarkkana. Älkää hyväksykö. Vaikka ihan näköinen mies sinä onkin. Näitä on tullut mullekin usein miltäkin ihan niin tuttu nimi pyytänyt kaveriksi. Mä että hetkinen, tuo on mulla jo kaverina, miksi se uudelleen pyytää? Sitten on mennyt tarkistamaan niin profiili. Eli tota, äläkää hyväksykö vahingossa vääriltä. Kerran oli semmoinen, yksi tuttu nimi pyysi Facebookin chatissa, Messengerissä siis, multa puhelinnumerot, joten ihan suomiksi, että hei, saisinko puhelinnumerosi? oli siis tuttu, joka on mun kaverina. Mä kysyin, vastasin, mä sitten siitä, että jaa, tää on feikki. Vastasin siltä, että mihin tarvit minun puhelinnumeroa? Sieltä ei kuulunut vastausta sitten koskaan. Eli pitäisikö mun tässäkin sitten mukaan ilmi antaa joku tuota, julkaisu, ilmi anna julkaisu. Mitenhän nämä, Täällä on, no mikä vaihtoehto noistakin nyt kävisi, oikein ei oikein mikä muu. Joo, no en nyt ilmi anna. Eipä tuosta hirveästi meikälä häiriötä. Siis tämä oli siis 2020 jo ensimmäiset kuvat tänne. Ja nyt huomasin 24 helmikuun viimeinen päivä, karkauspäivänä tämä huomasin, kun se lähetti sen kaveripyynnön. En tiedä, onko se Tohelo lähettänyt sen vahingossa mulle huolimattomuuttaan, kun se oli poistanut sen kaveripyynnön heti sitten saman tien. Mä menin siihen kaveripyyntöön, niin siinä tulikin sitten, että tämä pyyntö on poistettu. Eli onko se niin huolimattomuuttaan yrittänyt pyytää mua. Kaveriksi. No joo, mutta jos teitä pyytää, niin älkää hyväksykö. Se on tietysti sellainen, että kun mä laitan näitä kuvia ja näitä postauksia, niin nämä on käytännössä aina mulle julkisia. Niin kuin tuolla on tuo maapallon kuva. Se on julkinen, näkyy kaikille. Niin niitä on helppo siitä sitten niin varastaa. Niin, niin. Sillä tota, on tietysti turvallisempaa, että ne julkaisee vain kavereilleen, ketkä on mun kavereita, niin näkis Facebookissa, mutta. Mutta tota. En mä nyt tota. Sillä itse itennä ongelmaksi. On tehty fake ennenkin meikäläistä eri alustoille, jotka on jäänyt kiinni ja sitten on ollut vielä alaikäisiä koululaisiakin osa, siinä on sitten vähän ollut suumutrulla. Mutta olkaahan tarkkana, ihmiset. Minä alan syömään lihapullia ja perunamuusia, jota tänään ostin koulusta itselleni mukaan. Palataan, moro!